Moikka kaikille! Se olisi tuli, niin MSP täällä taas. Mä aloin laskea tuossa yksi päivä, että milloin on viimeksi tullut kunnon stylausvideo. Ja mä kävin äsken kattoo sen, niin eipä siitä ole mennyt kuin pari 3 kuukautta, niin ehkä pitäisi nyt taas jatkaa näitä. Siis login-tekovideoita. Mutta tällä kertaa mä teen login. Shakira, tollanen merkki, 3-4 sydämelle. Ja olen pahoillani äänenlaadusta jo nytten, koska mä en yhtään tiedä, mitä se tulee olemaan. Mutta, joo. Mulla on muuten ihan kohta 500 tilaajaa, hei jee. En uskonut, että ikinä pääsen tänne asti. mutta niin. Jatketaan. Tämä olisi ihan kiva, jos tämä saisi niinku eri väriseksi ton alaosan. Mutta, no tässä nämä tulin kuuluiset säätämiset. Että aloitetaan yhdellä asulla, sit se meneekin toiseen asuun. Tiedätte miten tämä menee. Että just kun alkaa näyttää kivalta, mä tajun, että mä en pidä sitä. Tai siis mä löydän jotain, joka muuttaa koko sen asuun. Lol. Mutta kotona ei ole kiva asia, että sä tiedätte, hei jee. Mä oon nyt onnistunut olemaan, ties kuinka monta kuukautta mainitsemaan sanaa kotona. Pitäisikö mulle antaa joku uploadit tai joku? Uhuu. Ja mä vasta nytten tajusin, että eihän tätä videota heti kukaan tule näkemään, koska kaikki on koulussa. Paitsi no minä, koska etäkoulu. Koska korona on olemassa, eikä se ole kiva asia. Ei saa vitsailla koronassa, että sä tiedät lapset. Tässä tulee pitkä video, koska mä oon ihan justiinsa katon valmis tässä. Video ei ole vielä 5 minuutin mittainen. Voi ei. Mä muuten ajattelin 500 tilaajan spessuks tehdä. Kamun esittelyvideon, että mä näytän teitä ihmisiä. Mutta eipä tässä muuta. Kommentoikaa alas, onko se hyvä idea. Heippa!